Ja mennään pykälään 7, eli tarkastuslautakunnan arviointikertomus viime vuodelta, eli vuodelta 2014. Ja tästä ensimmäisen puheenvuoron tämä tarkastuslautakunnan puheenjohtaja Anna-Kaisa Lepistö, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. On tullut jälleen se aika vuodesta, että tarkastuslautakunnan arviointikertomus on valmistunut. Arviointikertomusta vuodelta 2014 olemme laatineet tänä keväänä aika lailla poikkeuksellisella kokoonpanolla. Kun ulkoisen tarkastuksen yksikkö on ollut vajaalla miehityksellä kaupunginreviisorin Annikin jäätyä lomille tuossa vuoden alusta, ja nyt toukokuun alusta eläkkeelle. Myöskin yksi kaupunkitarkastajistamme on ollut virkavapaalla. Käyn tässä läpi pääpiirteittäin arviointikertomuksen sisällön. Olemme arvioineet valtuuston asettamien tavoitteiden toteutumista asiakaslähtöisyys huomioiden. Kaupunkistrategian toteutuminen. Uuden kaupunkistrategian toteuttaminen on alkanut vuonna 2014, eikä tavoitteiden toteutumista voida vielä arvioida kattavasti. Tässä vaiheessa runsas kolmasosa indikaattoreista osoittaa, että kehitys on mennyt eri suuntaan kuin on ollut tavoitteena. Tällaisia indikaattoreita ovat muun muassa työpaikkamäärän kasvu, työttömyysasteen aleneminen, sairastavuusindeksi, lasten ja nuorten kodin ulkopuolisten sijoitusten määrä, joukkoliikenteen matkustajamäärät, investointien määrä ja henkilöstön määrä. Strategian väliarvioinnissa on tarpeen etsiä uusia keinoja erityisesti vaikeimpien ongelmien ratkaisemiseen. Palvelualueille asetettujen sitovien tavoitteiden toteutuminen. Konsernipalveluiden osalta tiedolla johtamisen suunnitelma ei ollut tavoitteen mukaisesti käytössä vielä vuonna 2014. Toimintamallia valmistellaan ja se onkin suunniteltu sisällytettäväksi uuteen johtamisjärjestelmään. Poikkitoiminnallinen palveluprosessi ja asiakkuuden hallintamalli olivat kesken vuonna 2014. Palvelualueiden palvelutyytyväisyyttä ei selvitetty vielä vuonna 2014 muilta osin kuin nuorten työllisyyspalveluissa. Hyvinvointipalveluiden osalta taloudellinen tulos jäi asetetuista tavoitteista. Erityisesti erikoissairaanhoidossa menot ylittyivät, eikä toimenpideohjelma hillinnyt menojen kasvua. Lasten, nuorten ja perheiden ehkäisevän työn vaikuttavuus ei näkynyt vielä toivotulla tavalla. Lastensuojelun kokonaisasiakasmäärä kasvoi ja kodin ulkopuolisten sijoituspaikkojen tarve lisääntyi. Sitä voidaan pitää merkkinä siitä, että poikkitoiminnallisen yhteistyön vaikuttavuutta tulee parantaa, tavoitteita täsmentää ja toimintaa lisätä. Poikkitoiminnallisia palveluprosesseja on kehitetty, esimerkkeinä hyvinvointikoulu, päiväperhekuntoutus ja toimintamalli paljon palveluita tarvitseville. Vanhusten ympärivuorokautisen hoidon osalta palvelurakennetta on viime vuosina pystytty muuttamaan tehostetun palveluasumisen suuntaan. Ympärivuorokautiseen hoitoon jonotti kuitenkin joulukuussa yhteensä 98 kuntalaista. Henkilöstöä koskevana tavoitteena oli, että henkilöstömäärä vähenee vuoden 13 tasosta. Henkilömäärä kasvoi, mutta tavoitteen toteutumisesta raportoitiin palkallisen työpanoksen vähenemisenä. Mittaria on muutettava, mikäli se ei anna selvää kuvaa tavoitteen toteutumisesta. Sivistys- ja kulttuuripalveluiden osalta todetaan, että nuorisotakuu tulee raportoida laajemmin, sillä tavoitteen toteutuminen ei riittävästi selviä sitovista tavoitteista, joissa esitetään nuorten työttömien määrä ja koulutukseen liittyvien tavoitteiden toteutuminen. Oulussa on poikkeuksellisen korkea nuorisotyöttömyys ja valtuustosopimuksessa edellytettiin, että erityisiä toimenpiteitä tulee kohdistaa nuorisotakuun toteuttamiseen. Toimintakatteen toteutumiseen sisältyi ylitysriskiä jo välitilinpäätöksessä, eikä toimintaa saatu sopeutettua määrärahoihin valtuuston hyväksymästä lisämäärärahasta huolimatta.
Suurimmat ylitykset tulivat varhaiskasvatuksesta. Yksityisen palvelutuotannon osuus on kasvanut nopeammin kuin on arvioitu, jopa hieman ylittänyt tavoitteet. Vuoden lopussa 30,7% lapsista on ollut yksityisessä hoidossa. Varhaisen tuen käytänteet ja ennaltaehkäisevä työ vaatii vielä kehittämistä. Erityisesti lastensuojelun laitoshoidossa jäätiin asetetusta tavoitteesta, vaikka lasten ja nuorten raskaimpien palvelujen kustannukset laskivat edellisestä vuodesta. Yhdyskuntalautakunnan osalta toiminnalliset tavoitteet eivät toteutuneet. Tontteja luovutettiin kysynnän laskun vuoksi ainoastaan 85% tavoitteesta. Myöskään joukkoliikenteen matkustajamäärän kasvutavoite ei toteutunut, vaan paikallisliikenteen matkamäärä laski 6%. Yhdyskuntalautakunnan investointimenot ylittyivät 1,4 miljoonaa euroa ja olivat yhteensä 40,7 miljoonaa. Merkittävin syy poikkeamaan oli kiinteistökehityskohteiden sisäinen siirto tilakeskukselta yhdyskunta- ja ympäristöpalveluille yhteensä 3,5 miljoonaa. Rakennuslautakunnan osalta kaikki tavoitteet toteutuivat. Muutetun talousarvion mukainen sitova toimintakatetavoite 44 000 euroa toteutui noin 590 euroa suurempana. Muun muassa maksutulojen määrä ylittyi noin 150 000 euroa. Liikelaitoksille asetettujen tavoitteiden toteutuminen. Liikelaitosten osalta ulkoisten liikelaitosten yhteenlaskettu liikevaihto jäi alle talousarvion, koska Oulun Energian tuotot jäivät kysynnän vähenemisen vuoksi budjetoidusta tasosta. Sisäisten liikelaitosten ylijäämät olivat budjetoitua suuremmat Oulun työterveyttä lukuun ottamatta. Myös edellisenä vuonna ylijäämät olivat suuret. Osittain syynä on toiminnan tehostaminen ja henkilöstösäästöt, mutta lisäksi on tarpeen selvittää, onko sisäisten liikelaitosten hinnoittelu liian korkealla tasolla. Oulun energialiikelaitokselle ja energiayhtiöille annetut toiminnalliset tavoitteet toteutuivat kaikki. Taloudellisten tavoitteiden osalta energian liikeylijäämä oli 16,7 miljoonaa, 2,2 miljoonaa euroa alle tavoitetason. Johtokunta teki marraskuussa esityksen liikeylijäämätavoitteen alentamisesta 13 miljoonaan euroon, mutta siitä ei ole tehty päätöstä valtuustossa. Tytäryhtiöille asetettujen tavoitteiden toteutuminen. Tytäryhtiöiden osalta, koskien Monetraa, todetaan, että toiminnassa on tärkeää määritellä osapuolten tehtävät ja vastuut selkeästi. Huonosti hoidettu vastuunjako tulee kalliiksi. Oulun konttorin, Monetran ja konsernipalveluiden välillä työnjaon, roolien ja vastuiden selkeyttä on parannettava. Yhtiön hallituksen toimialaosaaminen on osoittautunut tärkeäksi tämän tyyppisen palvelukeskuksen johtamisessa. Monetran tavoitteissa jätettiin huomioimatta laatu ja vaikuttavuus, vaikka laatua korostettiin omistajapoliittisissa linjauksissa ja yhtiöllä on systemaattinen laadunseurantajärjestelmä. Koulutusyhtiöiden osalta Oulun aikuiskoulutuskeskus ja Oulun ammattikorkeakoulun Oy:n toiminnalliset ja taloudelliset tavoitteet toteutuivat. Oulun pysäköinti Oy raportoi toiminnastaan ja taloudestaan, mutta ei omistajan asettamien tavoitteiden mukaisesti. Kaupungin talous. Kaupungin vuoden 2014 tulos on poikkeuksellisen hyvä, mutta vain siis kirjanpidollisesti. Ilman satunnaisia eriä tulos olisi ollut alijäämäinen. Jo välitilinpäätöksessä ennakoitiin, että hyvinvointilautakunnan ja sivistys- ja kulttuurilautakunnan toimintamenot ovat ylittymässä yhteensä lähes 20 miljoonaa. Vuoden loppupuoliskolla ei pystytty reagoimaan riittävästi tiedossa oleviin menojen lisäyksiin ja tulojen vähennyksiin, ja kyseisten lautakuntien menot olivat tilinpäätöksessä lähes 25 miljoonaa euroa suuremmat kuin alkuperäisessä talousarviossa. Talousarvion on syytä olla tavoitteellinen, mutta kuitenkin realistinen. Kaupungin tavoitteena on tehostaa tilankäyttöä ja vähentää toiminnan sijoittamista ulkopuolisiin vuokratiloihin. Vuonna 2014 palvelutilojen määrä kasvoi edellisestä vuodesta ja myös ulkoa vuokrattuja tiloja oli enemmän. Valtuustosopimuksen toteutumisen kannalta on huolestuttavaa, että investoinnit olivat edelleen suuret suhteessa tulorahoitukseen ja lainakanta kasvussa.
Vuoden 2015 talousarviossa kaupungin investointitaso alenee, mutta lähivuosina konsernissa on tiedossa mittavia investointeja. Henkilöstön työhyvinvointi. Kaupungilla on useita koko organisaation käytössä oleva työhyvinvoinnin ylläpitämisen ja parantamisen keinoja. Esimerkkinä kaupungin henkilöstön koulutusohjelma. Uutena on aloitettu työhyvinvointikorttikoulutus, jolla rohkaistaan sekä aloittamaan että kehittämään omaa työyhteisön työhyvinvointia edistäviä prosesseja. Työkierto nähdään myös yhtenä työhyvinvoinnin kehittämisen muotona. Kuntakymppitutkimuksen tuloksissa kaupungin työntekijöillä oli selvästi kasvanut tunne työn epävarmuudesta. Myös työstressi on lisääntynyt. Syitä työn epävarmuuteen on kaupungin sisällä selvitettävä. Epävarmuus aiheuttaa lähes poikkeuksetta kielteisiä asioita työntekijän ja työyhteisön hyvinvoinnille. Erityisen haasteen työhyvinvoinnille ja kehittämiselle tuovat taloudellisten resurssien ohella henkilöstön riittävyyteen liittyvät se asiat. Kaupunkitasoisten menettelyohjeiden ja kehittämistoimien ohella täytyy nyt selvästi siirtyä konkreettisiin yksikkö- ja työpaikkatasoisiin parantamishankkeisiin, kun kaupunkitasoiset toimintamallit alkavat olla kunnossa. Konsernipalveluiden varhaisen tuen ja uudelleensijoitustoiminnan tehostamisen ansioista alkaneet työkyvyttömyyseläkkeet ovat vähentyneet, ja kaupungin maksama varhaiseläkemenoperusteinen eläkemaksu, eli varhemaksu, on pienentynyt. Terveyspalvelujen uudet toimintamallit ja tavat. Terveyspalveluiden uudistuksen tavoitteille oli vaikea löytää mitattuja tuloksia tai indikaattoreita, joita hyödyntäen voisi todeta asioiden olevan hyvin tai huonosti, ja uudistuksen etenevän tavoitteen suuntaan. Esimerkkinä on teknologian ja sähköisen asioinnin kehittäminen ja käyttöönotto, joka sisältää lukuisia erilaisia sähköisiä palveluja ja teknologisia ratkaisuja. Palvelut on otettu käyttöön, mutta hyötyjä on hankala osoittaa tai löytää. Myös poikkihallinnollisen ja monialaisen yhteistyön tai lähipalveluiden toteutuminen on vaikeasti todennettavissa. Hyvinvointikeskusten ja pisteiden muodostaminen ei sellaisenaan tuota hyötyjä, vaan antaa mahdollisuuden vaikuttaa palvelutasoon ja järjestää palveluja uudella tavalla. Palvelurakenteen muutosten vaikutukset riippuvat paljon vallitsevista olosuhteista. Uudistuksen hyödyt pitää pyrkiä osoittamaan, ja tiedotuksen ja viestinnän merkitys on edelleen suuri. Rakenteelliset ja taloudelliset muutokset herättävät huolta lähipalveluiden tarjonnasta, saatavuudesta ja palvelutasosta. Uudistettaessa on tärkeää tarkastella, mitä palveluille tapahtuu, erityisesti lähipalveluiksi tarkoitettujen palvelujen tasolla. Kuntalaiset pitävät lähipalveluja erityisen tärkeinä, ja lähipalveluiden merkitys korostuu myös yhdistymissopimuksessa. Kirjastopalvelut. Kirjastopalvelujen osuus kaupungin menoissa on pieni, mutta merkitys kaupunkilaisille suuri. Sähköisten palvelujen ja omatoimipalvelujen kehittämisessä ei saa unohtaa, että kirjastopalvelujen laadun takaa riittävä ja ammattitaitoinen henkilöstö. Yleiskaavoituksen ja asemakaavoituksen toteutuminen. Kaavoitusprosessi Oulussa on suurten kaupunkien vertailun perusteella melko sujuva ja lyhyt, mutta odotusaika ennen varsinaisen kaavoituksen alkua on pitkä. Luovutettavien tonttien määrä ei yksinään ole riittävä sitova tavoite. Kaavoitettu tonttivaranto ei yksistään riitä, vaan sitäkin tärkeämpää kaupungin hallitulle kasvulle ja palveluverkon riittävyydelle on, että saatavissa on riittävästi kunnallistekniikalla varustettuja tontteja eri puolella kaupunkia. Pientalojen tontin luovutustavoitteista päätettäessä on syytä ottaa huomioon kunnallistekniikan resurssien lisäksi päivähoidon ja perusopetuksen palvelujen saatavuus. Yritystoiminnan edellytykset tulee turvata huolehtimalla työpaikkatonttien riittävyydestä ja valinnan mahdollisuuksista. Kaavoitusprosessista tulee vaativampaa, kun tulevaisuudessa yhä suurempi osa Oulun asuntotuotannosta on täydennysrakentamista, joka sijoittuu olemassa oleville asuntoalueille. Kaavoitusprosessissa asukkaiden kuuleminen ja vuorovaikutteisuus korostuvat. Täydennysrakentaminen edellyttää huolellista suunnittelua ja laadukasta toteutusta hyvän kaupunkiympäristön aikaansaamiseksi.
Oulun Energia. Aluetalouden näkökulmasta lähienergian käyttö on toivottavaa jatkossakin. Konserni on tunnistanut riskejään ja varautunut niihin, mutta Toppila kakkosen turbiinivaurion vaikutukset talouteen ja toimintaan osoittavat, että riskien hallinnassa on edelleen kehittämistarvetta. Kaupungin toimintoja on yhtiöitetty ja myös uuden kuntalain myötä kaupunkikonsernin merkitys kasvaa. Oulun Energian yhtiöittäminen on tehty valtuuston kesäkuussa 14 tekemien linjausten mukaan. Yllättävä oli verottajan varainsiirtoasiasta antama ennakkoratkaisu, joka saatiin vuoden lopulla. Yhtiöittämisen aiheuttamat talousarviomuutokset on käsitelty Oulun Energian liikelaitoksen johtokunnassa, mutta muutosta sitovaan investointimäärärahaan ei ole tuotu valtuuston päätettäväksi tilivuoden aikana. Myöskään esitystä sitovan liikeylijäämätavoitteen alentamisesta ei ole käsitelty valtuustossa. Business Oulu liikelaitoksen kaupungin elinkeinopolitiikan toteuttajana. Kaupunkistrategiassa ja vuoden 14 talousarviossa Business Oulu liikelaitokselle asetetut tavoitteet toteutuivat osittain. Pääomasijoitusten määrä ja kokonaisvienti kasvoivat ja kilpailtu TKI-rahoitus oli tavoitetasoa suurempi. Sen sijaan TKI-toiminnon menot pienenivät vuonna 2013 verrattuna vuoteen 2012, joten tavoiteltu taso on entistä kauempana. Työpaikkojen nettolisäystä koskeva tavoite ei toteutunut, mutta ilman Business Oulun toimia työpaikkatilanne olisi todennäköisesti vielä huonompi. Business Oulu liikelaitoksen johtokunta on päättänyt marraskuussa 2014, että liikelaitoksen toimintasuunnitelman päivitys on tullut ajankohtaiseksi. Oulun työterveysliikelaitoksen rooli palvelujen tuottajana. Työterveyshuollon sitovissa tavoitteissa pitkät sairauspoissaolot eivät laskeneet tavoitteen mukaisesti, ja henkilöstön työkykyriskin arvioinnin taso jäi myös tavoiteltua alhaisemmaksi. Uutta työterveysasetusta on toteutettu osittain jo ennen asetuksen voimaantuloa. Ennaltaehkäisevien palvelujen osuus työterveyden mukaan lisääntyi tavoitelun mukaisesti. Oulun työterveys on tärkeä yhteistyötaho kaupungin työntekijöiden kokonaisvaltaisen työkyvyn ylläpitämisessä. Työkykyriskien varhaista tunnistamista, arviointia ja raportointia työpaikalle pidetään tärkeänä, sillä se vähentää poissaoloista ja ennenaikaisesta eläköitymisestä johtuvia kustannuksia. Työterveyden mukaan työkyvyttömyys uhkaa myös nuoria, joilla työvuosia pitäisi vielä olla runsaasti edessä. Työkyvyttömyys uhan alla olevien nuorten määrä ja syyt mahdolliseen työkyvyttömyyteen tulee selvittää ja kiinnittää niihin jatkossa erityistä huomiota. Sairauspoissaoloseurantaa tulee kehittää kuntakymppitutkimuksen tapaan ammattiryhmäkohtaisen tarkastelun suuntaan siten, että sairauspoissaolojen vähentämiseen kohdistuvia toimenpiteitä voisi kohdentaa erityisesti niihin ammattiryhmiin ja palvelualueille, joissa sairauspoissaolot ovat erityisen suuret. Oulun konttori. Oulu kymppipalveluiden saavutettavuutta pidetään hyvänä ja palvelupisteen valikoima koetaan oikeanlaiseksi. Erityisen hyvänä on nähty palvelujen yhdistäminen ja yhteistyö kirjastojen kanssa. Tiedottamiseen tulisi edelleen panostaa, sillä asiakkaiden keskuudessa ilmenee epätietoisuutta siitä, mitä palveluita palvelupisteessä tarjotaan. Asiakaskyselyitä tulee kehittää siten, että palvelutapahtumasta saadaan myös syvällisempää tietoa esimerkiksi palveluihin pääsemisestä, sähköisten palvelujen toimivuudesta ja asian hoitumisesta. Valtuuston niin sanotussa haltupäätöksessä edellytetään, että hyväksytyn palvelukeskusmallin ja sen ulkopuolelle jätettyjen toimintojen vaikuttavuutta ja kustannuksia seurataan ja arvioidaan vuosittain. Konsernipalveluiden tulee ottaa kokonaisvastuu haltopäätöksen mukaisesta seurannasta. Ympäristöterveydenhuollon toimivuus. Valvontasuunnitelman määrälliset tavoitteet eivät täysin toteutuneet vuonna 2014, mutta olivat kuitenkin samalla tasolla kuin edellisenä vuonna, vaikka säästötoimien vuoksi henkilöresurssit olivat pienemmät kuin edellisenä vuonna. Sisäilmaongelmien määrä on noussut edellisestä vuodesta. Niiden selvittämiseen on olemassa toimintamalli, ja tarkastuslautakunta pitää rakennusvalvonnan kanssa toteutettua yhteistyötä hyvänä käytäntönä. Sähköistä asiointia on syytä edelleen kehittää.
Arviointikertomuksen kannanottojen huomioiminen. Kaupungin valtuusto sai käsiteltäväkseen vuoden 13 arviointikertomukseen annetut vastaukset vasta joulukuussa 14, vaikka kertomus valmistui jo toukokuussa. Käsittelyaikataulu oli myöhäinen. Jatkossa arviointikertomus tulee käsitellä siten, että talousarvion valmistelussa pystytään ottamaan huomioon tarkastuslautakunnan kannanotot. Tilintarkastajan raportoimaa. Tilintarkastajan raportit eivät olleet tarkastuslautakunnan käytettävissä vielä siinä vaiheessa, kun arviointikertomus valmistui. Raporteista kävi esille se, että kaupungin sisäinen valvonta ja riskienhallinta sekä konsernivalvonta on järjestetty pääosin asianmukaisesti. Puutteita on ollut kaupungin tulojen, omaisuuden ja konserniyhteisöjen valvonnassa sekä talouden raportoinnissa. Nämä puutteet tulee ehdottomasti saattaa kuntoon. Toteutuneen kuntaliitoksen jälkeen vaikuttaa olevan myös osittain epäselvyyttä siitä, kuka vastaa mistäkin. Prosessit eivät ole kaikilta osin kunnossa. Jotta toiminta olisi tarkoituksenmukaista, tehokasta, taloudellista ja myös asiakasystävällistä, tulee vastuut selkiyttää. Kiitos. Kiitoksia tarkastuslautakunnan puheenjohtajalle kattavasta esittelypuheenvuorosta ja jatketaan keskustelua. Valtuutettu Sarkkinen, olkaa hyvä. Joo, kiitoksia puheenjohtaja, kiitoksia esittelystä ja arviointikertomuksesta. Muutama huomio. Ensinnäkin tästä joukkoliikenteestä sen verran, että siinähän taloudellisesti siinä mielessä onnistuttiin, että alitettiin tämä taloudellinen tavoite, mutta sitten taas toiminnallisesti epäonnistuttiin, eli käyttäjämäärät laskivat. Ja tämä käyttäjämäärä on kuitenkin se toiminnallinen tavoite, mihin pitäisi pyrkiä, että saataisiin matkustajamäärät kasvamaan. Eli tähän ei voi missään mielessä olla tyytyväinen tähän joukkoliikenteen viime vuoteen, vaikka se taloudellisesti menikin hyvin, mutta toiminnallisesti ei. Viime vuonna tehtiin joukkoliikenteessä tiettyjä ehkä paniikkiratkaisuja, nostettiin hintoja ja sen seurauksena, osittain sen seurauksena käyttäjämäärät laski. Ja jälkikäteen tarkasteltuna hintoja ei todennäköisesti olisi tarvinnut nostaa, että oltaisiin silti päästy myös taloudellisiin tavoitteisiin. Mun mielestä tässä joukkoliikenteessä, kuten monessa muussakin asiassa, tarvittaisiin pitkäjänteisempää kehitysnäkökulmaa, että kun vuosittain tehdään tiettyjä ratkaisuja, niin lopputulos voi olla tällainen, että meidän pitäisi mun mielestä joukkoliikenteeseen tehdä tämmöinen pitkäjänteinen kehittämisohjelma, missä määriteltäisiin tavoitteita ja keinoja sinne pääsemiseksi vähän budjettivuotta pidemmällä aikajänteellä. Että tarvittaisiin näihin tämmöisiin strategisesti tärkeisiin kohteisiin niin pitkäjänteistä kehittämis- ja suunnittelutyötä ja sitoutumista siihen. Että budjettivuosi on liian lyhyt aika, kun otetaan tällaisia strategisesti merkittäviä kohteita. Ja se on myös pitkäjänteisen talouden suunnittelun kannalta tärkeää, koska tämä joukkoliikenteen talouden koko logiikka on muuttunut. Ja se, että jos koko ajan käyttäjämäärät laskee, niin se on pitkällä tähtäimellä meidän talouden kannalta huono asia. Eli mä toivon, että ryhdyttäisiin laatimaan tämmöistä joukkoliikenteen kehittämissuunnitelmaa, joka olisi budjettivuotta pidempi. Ja tämä lastensuojelussa laitossijoitukset on valitettavasti kasvanut. Ja myös siinä oikeasti pitäisi nyt tarttua sillä tavalla siihen, että saataisiin sitä prosessia muutettua. Ja peräänkuulutan edelleen, niin kuin Tuija tuossa aikaisemmin, tätä liikennevalo-ohjausta tässä budjetoinnissa. Eli meidän pitäisi pystyä sitä prosessia sillä tavalla säätämään, että enemmän paukkuja sinne ehkäiseviin matalan kynnyksen palveluihin. Ja sillä saataisiin sitten myös vähemmän sitä palvelutarvetta sinne raskaisiin palveluihin. Mutta semmoista sitten lopussa vielä kysyisin, että miten nämä elinkaarimallit, mitä on nyt toteutettu, niin milloin niitä arvioidaan, lähinnä viittaa Haukiputaan ja tuohon Kastelliin, että tänäänkin täällä on ajateltu, että siitä olisi jotain niin kuin ratkaisua meidän talouteen, kun ulkopuolisesti tuotetaan nämä tilat ja palvelut, mutta minusta olisi tärkeää, että arvioitaisiin niitä kokemuksia, mitä meillä on, että miten ne on oikeasti toiminut, miten ne on vaikuttanut toimintaan ja talouteen ennen kuin tehtäisiin niin kuin johtopäätöksiä. Et esimerkiksi Kastellissa niin
meillä on kokemusta näistä ruokapalveluista, että ei ne välttämättä ole halvempia. Kiitos valtuutettu Sarkkinen. Ja ennen kuin valtuutettu Ojalehto jatkaa, niin toistan vielä sen, mitä sanoin tuossa talousarviovaltuustossakin, että tämän arviointikertomuksen osalta ja muutenkin, kun olemme valtuustokauden puolessa välissä, niin meillä on tosiaan käsissä kaikkein tärkein arviointikertomus tämän valtuustokauden toiminnan osalta siinä mielessä, että me ollaan pari vuotta toimittu uutena Ouluna ja ne näkökulmat, mihin tarkastuslautakunnan arviointikertomuksessa on nyt kiinnitetty huomiota ja kiinnitetään huomioita ja koska olemme käsittelemässä tätä toukokuussa, niin se mahdollistaa sen, että hallintokunnat antavat jo ennen kesää vastaukset ja kiinnittävät myöskin tämän vuoden osalta niihin tärkeisiin asioihin huomiota, eikä se mene kuten aikaisemmin niin yli kesän se huomio, kun on oltu yleensä tarkastuslautakunnan arviointikertomusta ja tilinpäätöstä käsittelemässä juhannusviikolla. Tämä valtuutettu Ojalehto, olkaa hyvä. Kiitoksia arvon puheenjohtaja ja kiitoksia myös tarkastuslautakunnalle. Ne kiitokset voisi tulla oikeastaan melkein koko tuosta osiosta, joka sivistyskulttuuripalveluita koskee. Tai en tiedä, ehkä olisi syytä kiittää myös meidän viranhaltijakuntaa, että näihin tavoitteisiin on päästy. Tämä nosto tästä nuorisotakuusta on hyvin tärkeä. Mutta täytyy muistaa, että se on meidän kaikkien yhteinen projekti tältä konsernista johdettu ja siinä on erittäin hyvä ja tärkeä teema, jota on syytäkin esillä pitää. Ja toinen tämä, mihin Hanna jo puuttui, nämä lastensuojelukuviot ja erityisesti se ennaltaehkäisevä työ, josta paljon aina puhutaan, mutta se ei kyllä paljon resursseissa on näkynyt. Mulla kiinnostaisi tietää semmoinen, onko jo olemassa tutkittua tietoa tai sitten olisiko mahdollisuus saada semmoista tietoa, että onko näissä lastensuojelutoimenpiteiden piirissä olevat lapset kotihoidossa olevia vai jo varhaiskasvatuspalveluiden piirissä olevia lapsia. Sitten tässä samassa yhteydessä tietenkin mukava kiittää tarkastuslautakuntaa siitä, että on kiinnitetty huomiota tähän, että esimerkiksi rakennuslautakunta näitä piiloveroja on perinyt 105% enemmän kuin mitä pitäisi. Tähän liittyen myös nämä sisäiset taksat, niistä sanotaan, että pitäisi kiinnittää huomiota siihen, että onko liian suuret, onko sisäisten liikelaitosten hinnattelu liian korkealla tasolla. Jos näin on, niin sehän vaikuttaa siihen, että nimenomaan me leikataan näistä meidän ydintoiminnosta, perusopetuksesta, varhaiskasvatuksesta ja hyvinvointipuolella heidän toiminnoistaan maksaen sitten suurempia sisäisten liikelaitosten maksuja, taksoja ja onko tähän sitten yksi vaihtoehto se, että näitä päästäisiin pikkusen avoimemmin kilpailuttaa vai onko se vaihtoehto joku muu? Kiitos puheenjohtaja. Valtuutettu Helanen, on kaata. Joo, kiitoksia. Noihin kiitoksiin tuolle tarkastuslautakunnan on helppo yhtyä, että tämä on koko ajan minusta petraantunut tämä arviointikertomuksen, siis ensinnäkin sisältö ja tämä tapa, millä tämä kootaan ja nämä yhteenvedot on mainioita täällä ja ne havainnot, että tuntuisi, että myöskin prosesseissa on helppo sitten vastata pikaisella tai nopeutetulla aikataululla myöskin sitten näihin huomioihin. Mut jäin kaipaamaan yhdyskuntalautakuntaa ja rakennuslautakuntaa koskien nimenomaan tätä yhteenvetoa, että se oli ainoa, mistä se on jäänyt joko tekemättä tai eikö siellä ollut sitten mitään yhteenvedettävää tai huomioita. Mutta siihen toivoisin vastausta, että miksi se on jäänyt pois. Ja sitten ihan vaan apulaiskaupunginjohtaja, varmaan Mati Heikki pystyneen vastaamaan. Sivulla 52 puhutaan tästä toteutuneesta asuntotuotannosta ja näistä tonttien luovutuskokonaisuuksista. Ja ihan niin kuin täällä tarkastuslautakunta muistuttaakin, että mitä tässä maankäytön toteuttamisohjelmassa nyt vielä voimassa olevassa siitä on todettu tästä tasapuolisesta kaikille suuralueille
ohjaamisesta, mutta kun nyt tarkastelee tätä sekä 52 sivun ylälaidassa olevaa tätä omakotitonttikapasiteettialueittain ja sitten siihen liittyvien katujen rakennusvalmiutta ja sitten täällä alhaalla näitä tavoitteita ja toteutumia alueittain, niin kiinnittyy vaan huomio tuon Oulun salon kohtaan luonnollisesti tässä. Se on ainoa näistä, joissa lähellekään tavoitteita ei ole saavutettu, päinvastoin kuin esimerkiksi Haukipudas ja Kiiminki ja muut niin ovat toteuttaneet paljon enemmän kuin tavoitteenakaan on ollut. Ja samaten tuo katujen rakennusvalmius on meillä Oulun salon kohdalla huomattavasti alhaisempi, niin olisiko tähän jotain syitä olemassa? Kiitoksia. Ja valtuutettu Latikko, olette hyvä. Kiitos ja puheenjohtaja ja valtuutetut. Minä olen tarkastuksen puheenjohtaja. Miten Business Oulu tekee erityisesti mikroyritystä? Miten Business Oulu tekee erityisesti mikroyritystä? Mä nyt haluaisin tarkistaa, kun tässä tulee kysymyksiä, ainakin jo nyt tuli, että kuka niihin vastaa. Vastaako asianomaiset viranhaltijat, koska nämä kohdentuu kuitenkin ehkä sellaisiin asioihin, vai haluaako lautakunnan puheenjohtaja vastata? No niin, mennään tämä keskustelu. Mä toivon, että kuuntelette mahdolliset kysymykset ja palataan niihin vastauksiin, kun tämä puheenvuorojen sarja on päättynyt. Ja sitten valtuutettu Hakkarainen. Arvoisa herra puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Vammaisten ja liikuntarajoitteisten ihmisten oikeuksissa ja elämän tai niin kuin perusoikeuksien toteutumisessa aika paljon petrattavaa, vaikka moni asia onkin hyvin. Meillä myös sitten väestö vanhenee, mikä alleviivaa sitä, että miten tärkeää on edistää esteettömyyttä. Se on myös yhdenvertaisuutta. Tarkastuslautakunnan arviointikertomuksessa todetaankin sivulla 46, että tulevissa tilaratkaisuissa on syytä ottaa huomioon fyysisen esteettömyyden vaatimukset, jotka eivät toteudu kaikissa nykyisissä kirjastoissa. Ja mä haluaisin kiittää tarkastuslautakuntaa tästäkin tärkeästä huomiosta ja ylipäänsä hyvästä arviointikertomuksesta. Ja no jos mä nyt esitän kysymyksen, niin tietenkin kysyisin sitä asianomaiselta viranhaltijalta, että ollaanko tähän asiaan puuttumassa. Ja no, se ilmeisesti jos vähän niin kuin lakisääteellisesti pakollista käsittääkseni, mutta tätä haluaisin kysyä. Kiitos. Kiitos. Ja valtuutettu Huttu Iltunen. Puheenjohtaja, hyvät kaupunginvaltuuston jäsenet, kiitoksia tarkastuslautakunnan puheenjohtaja tarkastuslautakunnalle hyvästä työstä, mitä olette tehneet. Itse monesti olen sanonut, että tarkastuslautakunta on kunnan ja kaupungin tärkein lautakunta, ja tuo nimi kyllä vähän johtaa harhaan, sanoisin sitä arviointilautakunnaksi, mutta se on tarkastuslautakunta tällä hetkellä. No, metsä vastaa, kun sinne huudetaan. Tuossa joitakin asioita, mitä puheenjohtajan puheessa tuli esille, niin tietysti on tämä erikoissairaanhoidon menojen kasvu kaupungissa, niin meillä kuitenkin, jos verrataan tuota sairaanhoitopiirin toimintamenojen kasvua 2013-2014, niin ilman se on ollut 3,3%. Ja sitten jos tuo potilasvakuutusvelka, mikä on meille Suomessa joka paikassa kaksinkertaistunut, Oulussakin se on Pohjois-Pohjanmaan sairaanhoitopiirissä 29 miljoonasta 41 miljoonaan noussut, niin tämä aiheuttaa sen, että se tietyllä tavalla pystytään taseeseen kirjaamaan, ei koko summana, vaan 10,3 miljoonaa euroa sinne tilinpäätösalijäämään kirjattuna, mutta se aiheuttaa sen, että jos tuo otettaisiin pois, tuo potilasvakuutusvelka, niin se olisi se kasvu vain 1,5%. Sitten tietysti tämä aikuispsykiatrian siirto kaupungilta tuonne sairaanhoitopiiriin, muistaakseni noin 4 miljoonaa vaikutusta sillä, niin jos tuo otettaisiin pois, se on 0,7% no toimintamenojen kasvu. Ja minä näkisin tässä, että näin on päästy tuolla sairaanhoitopiirissä, niin antaisin kyllä arvon tuolle, sanotaanko tuolle toimenpideohjelmalle, joka sairaanhoitopiirissä laitettiin alulle toista vuotta sitten 29 omistajakunnan eteen se vietiin, että sieltä tulisi myös kunnistakin ehdotuksia tähän toimenpideohjelmaan, jolla hoidon porrastusta ja työnjakoa ja tätä tuottavuutta ja niin edelleen saataisiin sairaanhoitopiirissä muutettua, niin
aika huono, sanotaanko, osallistuminen siihen oli. Oulun kaupunki siihen otti kyllä onkeensa, ja se työ on kyllä minun mielestä kantanut sillä tavalla hedelmää, niin kuin mä tästä näitä lukuja jo sanon, ja työ varmasti siellä jatkuu, ja omistajaohjauksen koordinaatioryhmä on kyllä myös tuota sillä tavalla nähnyt sen työn, mitä siinä toimenpideohjelmassa on tehty, niin toivottavasti tämä jatketaan hyvällä menestyksellä. No sitten lyhyesti aivan yksityiskohtiin tuosta terveyslääkärille pääsystä hyvinvointipisteessä ja hyvinvointikeskuksissa, niin ylikiimissä yliissä se 2 päivää ja 3 päivää se lääkärille vanhuksille on, mutta sitten muu väestö sinne kiiminkiin pukataan sinne hyvinvointikeskukseen, ja kyllä siellä tökkii tällä hetkellä se lääkärille pääsy. On niin pitkät jonot, että minulla ainakin loppuisi, jos minä sinne joutuisin menemään, niin hermosen 5 tunnin jälkeen kerran. Mutta tämmöisiä terveisiä. Kiitoksia. Ja valtuutettu Pohjola. Niin, arvoisa puheenjohtaja, mä jatkan siitä ennaltaehkäisevän työn merkityksestä. Ja täällä arviointikertomuksessa kiinnitettiin huomiota siihen, että meillä ei ole tämä tiedolla johtaminen kunnossa. Eli meillä ei ole sen suunnitelmia olemassa. Niin millä ihmeellä me tiedetään, mitä meidän pitää tehdä, jos ei me saada sillä tiedolla johtamisen kautta sitä tietoa siitä, että ollaanko me onnistuttu ennaltaehkäisevässä työssä, miksi meidän nämä korjaavat kalliit palvelut on sitä luokkaa kuin ne on. Ja vaikka tästä on jahkattu vuositolokulla, niin tätä asiaa ei vaan jostakin ihmeen syystä saada kuntoon. Hanna nosti esille nämä strategiset painopisteet, jossa me ollaan korostettu sitä, että ajoissa tehdään oikeaa aikaa oikeita asioita. Ja puhuu siitä, että ei voi olla 1 vuoden mittainen suunnitelma. Ja senpä takia me tarvittaisiin tämmöinen valtuustokauden mittainen hyvinvointiohjelma. Ja me ollaan yhdessä asiassa menty tässä eteenpäin, että kun meillä strategiaan nostettiin terveysliikunta ja kaupunkikulttuuri, niin silloin sovittiin, että kaupunginhallituksen alla on olemassa se raha, jolla voidaan ohjata sitä. Eikä niin, että se hallintokunta katsoo sillä omalla putkinäöllä, että mihin niitä asioita ja rahoja kohennetaan. Ja näin meidän pitäisi tämän ennaltaehkäisevän työn näkökulmasta tehdä vielä voimakkaammin. No sitten me ollaan onnistuttu varhaiskasvatuksessa siinä keveimmissä palveluissa. Eli meillä on huomattavasti noussut nämä pikkukoulu- ja taaperokoulut, jossa ollaan parina päivänä, 2-3 päivänä osa-aikaisesti. Ja se on ollut meille iso juttu. Se on säästänyt rahaa, mutta se on kuitenkin antanut niitä palveluja. Ja nämä perhepalvelut, joita on kehitetty, on hyviä, mutta sielläkin tavallaan, että meidän pitäisi osata myös siellä lastensuojelun avoperheissä, niin ihan peruspalveluilla me pystyttäisiin ohjaamaan, jotka on edullisia, niin siihen, että nämä perheet käyttää niitä enemmän, jolloin ei tule näitä huostaanottoja ja niin edelleen. No sitten tuosta henkilöstöstä, niin mehän ollaan onnistuttu hyvin siinä varhemmaksujen pienenemisessä, eli ennenaikaiset eläkkeelle jäänyt on vähentynyt huomattavasti. Mutta sitten ihan tämmöinen yksi pikkujuttu, joka mua niinku itseä hämmentää. Meillä puhutaan, että velvoitetaan, että joka ikisen työntekijän kanssa pitää käydä kehityskeskustelua. Ja sitten kun me katsotaan täältä, niin se henkilöstöstä 40,7% kokee, että sillä ei ole, niinku, kumminpäin se nyt oli, 40,7% koki, että niistä ei ollut hyötyä. Niin pitäisikö siellä miettiä, että kannattaako meidän istuja pitää palavereja, jos niistä ei ole hyötyä, vaan miettiä, että millä lailla sitä työtä kehitetään, voisiko se olla ryhmämuotoista, kehityskeskustelua ja niin edelleen, jolla niin kuin oikeasti voitaisiin sitä työtä kehittää ja vie eteenpäin sen työyhteisön näkökulmasta. Sitä toivoisin niin kuin mietittäväksi. Ja vielä yksi äkkiä tässä joukkoliikenteissä, niin eihän ole mitään järkeä, että meillä on tyhjät bussit. Kaupunki maksaa siitä bussista aivan yhtä paljon, oli siellä yksi käyttäjä tai se bussi täynnä. Ja sen takia näitä maksuttomia tai alennuslippuja pitäisi käyttää niinä aikoina, kun bussit on tyhjät. Kiitoksia. Valtuutettu Maria Leena-Kemppainen. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja.
Kiitos hyvästä esittelystä tarkastuslautakunnan puheenjohtajalle. Oli todella voi sanoa, että vuosi vuodelta tämä paranee, tämä meidän tarkastuslautakunnan arvioinnit ja niistä tehdyt yhteenvedot. Ja se, että asiakaslähtöisyyden näkökulmasta on arvioinnit tehty, niin sehän se on se numero yksi. Ja jos aikaisemmin tuossa seminaarissa Pirjo Sirviö viittasi siihen, että kun me tehdään kaikkia suunnitelmia ja talousarvioa laaditaan, niin missä vaiheessa me sitten katsotaan sitä palvelua, kelle me se tuotetaan. Ja ymmärsin, että asiakaslähtöisyydestä Pirjo siinäkin sitä peräsi. Ensimmäistä kertaa oikein selkeästi meillä tämän arvioinnin kohteena oli tämä henkilöstön työhyvinvointi. Ja siitä mielen olen erittäin kiitollinen. Olen siitä varmasti yli 20 vuotta tässä salissa aina silloin tällöin puhunut. Ja se, että millä tavalla tätä asiaa meillä viedään eteenpäin. Ja kaupungissahan on, se on nyt ihan strategiassa ja se on vielä sitten meidän valtuustosopimuksessa, että tähän asiaan tulee kiinnittää huomiota, on kehitetty jo entisten hyvien välineiden lisäksi uusia välineitä ja näyttää jo tässä ihan selkeästi, voidaan osoittaa, että niistä on ollut hyötyä ja on kuntakympin tuloksia arvioitessa, sieltä voidaan löytää niitä positiivisia tekijöitä ja muun muassa tärkein, mä näen sen varhemaksujen pienenemisen, minkä Tuija Pohjola tuossa jo otti esille, koska sitä kautta niitä henkilöstön hyvinvointia lisätään ja niitä säästöjä myös tulee. Mutta huoli sillä tavalla siinä oli, nousi muutama asia, jonka sieltä nostin esille, johon erityisesti kun mennään eteenpäin ja meillä on isot haasteet edessä, että me pystytään tuottamaan sillä vähällä, mitä meillä on käytettävissä entistä pienemmillä resursseilla, niin saadaan se henkilöstö toimimaan niin, että se jaksaa ja kykenee tehdä sitä työtä niin, että ne palvelut pysyvät hyvänä ja henkilökunnan voimavarat säilyy. Ja tämä kehityskeskustelujen rooli, jonka Tuija Pohjola otti esille, niin se, että sitä hyötyä ei koeta. Mä uskon siihen, että siihen on yksi keskeinen asia se, että ei osata käydä kehityskeskusteluja sillä tavalla, kun kehityskeskustelut on tarkoitettu käytäväksi. Eli sen alueen osaamista minä näen, että tulee lisätä. Työpaikka kiusaamisen kohteena vastaajista koki 14,4%. Meillä ei saisi olla yhtään ihmistä, joka kokee työpaikka kiusaamista, joutuu sen kohteeksi. Eli töitä sielläkin myös riittää. Ja tämä työn epävarmuus, joka nousee esille, niin että miten me voidaan luoda ne puitteet niin, että työepävarmuus saataisiin mahdollisimman pieneksi ja ihmiset voisivat panostaa siinä omassa työpanoksessaan sen, minkä osaavat ja voisivat antaa sen parhaalla mahdollisella tavalla. Erittäin hyvä niin arviointikertomus ja toivon, että tätä osataan hyödyntää meillä oikein kunnolla, niin kuin se on, mihin tehtävään se on myös tarkoitettu. Kiitoksia. Sitten tarkastuslautakunnan puheenjohtaja valtuutettu Lepistö, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Vastaan siltä osin, kun Suvin kysymys koski tuota yhdyskuntalautakunnan ja rakennuslautakunnan kohtaa, niin juuri näin, että niistä ei ollut erityistä toteamista. Valtuutettu Salmi. Niin, arvoisa puheenjohtaja, oikeastaan yhteen asiaan kiinnittäisin huomiota, mikä leimasi noita ajatuksia, mitkä koskevat meidän muutoksia vaikka hyvinvointipalveluissa. Ja kun kuntalaisilta saa palautetta siitä, että vaikka miten Kontikankaan hyvinvointikeskus on aloittanut toimintansa, niin jotenkin tuntuu, että edelleen meillä on semmoisessa kuntalaisille viestinnässä parannettavaa, joka tästä arviointikertomuksesta käy ilmi. Ja nyt kun tänään talousarvioseminaarissa aika tiukkoja lukuja pohdittu sekä sivistys- että kulttuuripalveluissa että hyvinvointipalveluissa, ja me joudutaan varmasti palveluverkkoa tiivistämään ja tekemään niitä kuuluisia, kovia, vaativia ratkaisuja, niin tässä yhteydessä, jos missä, niin kuntalaisten täytyy saada tietää, mihin ollaan menossa. Ja mieluummin pitää tehdä niin, että se pitää tehdä niin kuin, ikään kuin proaktiivisesti niin, että ollaan pikkusen etukäteen jo kertomassa, että mihin ollaan menossa, ettei käy niin, että ikään kuin vaikeat päätökset on silmien edessä, ja sitten tuntuu, että kuntalaisille on mahdollisuus vaikuttaa. Ymmärrän, että tätä on tehty tätä työtä, mutta tässä kohtaa musta tuntuu, että sitä ei voi ylikorostaa, että viestin täytyy kulkea, että ajat on vaikeat. Ja valtuutettu Sihvonen, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Mikko Salmi otti tämän viestintän ja tiedottamisen tässä esille. Ja
tuon tuolta hyvinvointitoimikunnasta. Meille esiteltiin potilasasiamiehen selvityksiä. Ja siellä tuli nimenomaan se, että mitä asiakkaat kaipaa. Niin nimenomaan tätä tiedottamista, neuvontaa, ohjausta. Ja ei pelkästään asiakkaille, vaan myös henkilöstölle. Se tiedottamisen ja neuvonnan ja ohjauksen tärkeys, se tulee monessa selvityksessä esille ja siihen tulee panostaa. Sen verran tästä akuuttivastaanotosta voin kertoa, että vastaanottotoiminta on tehostunut 13%, eli yli 7000 potilasta on hoidettu enemmän, kun verrataan maaliskuun 2014-2015, sitä maaliskuun ensimmäistä kuukautta. Eli he tekevät siellä hyvää työtä, mutta silti ne odotusajat on siellä pitkiä. Ja monella meillä hyvinvointitoimikunnan jäsenillä oli kokemuksia, että jos vuoronumero oli 2, niin odotti 2 tuntia. Eli tähän pitää niin kuin saada selvyyttä, että mistä tämä johtuu, kun ei toiminta pelaa. Toinen asia, kiitoksia tarkastuslautakunnalle erittäin hyvästä työstä. Ja täällä tuli esille nämä paljon palveluita tarvitsevat tai käyttäjät. Ja Kirsi Ylikataistolle kysymys, että onko nämä otettu, nämä paljon palveluja tarvitsevat ja käyttävät, niin onko heille annettu avainhenkilö ja onko heidät otettu haltuun kokonaisvaltaisesti. Ja se, että henkilöstöasiat tuli myös tässä esille, niin muistan, kun Kiimingin hyvinvointikeskusta suunniteltiin johtokunnan alaisuutena, otettiin henkilöstö äärettömän hyvin mukaan siihen suunnitteluun. Onko otettu Kontinkankaan hyvinvointikeskusta suunnittelussa ja toteutuksessa henkilöstö mukaan? Kiitoksia ja otetaan tähän väliin vastauspuheenvuorot ja sen jälkeen vielä valtuutettu Järvenpään puheenvuoro. Vastauspuheenvuoro ja Ylitalo Kataisto, olkaa hyvä. Haluan myös omasta puolestani kiittää tarkastuslautakuntaa tästä arviointikertomuksesta. Olen sitä lukenut ja alleviivaillut ja käynyt läpi. Ja oikeastaan voisin vastata kaikkiin niihin kysymyksiin, jotka tässä allekirjoittaneet tuli tähän tarkastuskertomukseen liittyen. Tästä lastensuojelupaikoista, jotka määrällisesti on kasvaneet ja lastensuojeluasiakkuudet, niin siinähän on ollut vuosittaista vaihtelua. Nyt tämän vuoden osaltahan sosiaalihuoltolaki muuttunut ja erityisesti se on muuttunut 1.4., joka edellyttää sitä, että ennen kuin asiakas otetaan lastensuojeluasiakkuuteen, niin hänelle täytyy tarjota sitä ennen muita ennaltaehkäisyä liittyviä tukitoimintoja, esimerkiksi lapsiperheiden kotipalvelua. Ja lautakuntahan on käsitellyt jo tämän vuoden alussa, että miten nämä palvelut Oulun kaupungilla järjestetään, ja on myös seurattu niitä, että kuinka moni perhe meidän tätä palvelua jo tällä hetkellä saa. Ja itse asiassa lautakunta käsitteli myös viime viikon kokouksessaan sitä, että minkälaisia järjestämismalleja me tullaan tähän, että me pystytään tämä lapsiperheiden kotipalvelu niin kuin tämä laki edellyttää. Tämä on hyvä parannus tähän, eli ei voi ottaa lastensuojeluasiakkuuteen ennen kuin nämä ennaltaehkäisevät toimenpiteet on toteutunut, ja me saadaan nyt sitten tästä sitä hyvää seurantatietoa. Liikennevaloajattelu nousi täällä. Mehän ollaan nyt tehty tämmöinen seuranta näiden sivistys- ja kulttuuripalvelujen ja hyvinvointipalvelujen kesken, että minkä verran meidän palveluista on sitä ennaltaehkäisevää palvelua, mitkä on sitä jo ehkä tehostetun palvelun tarvetta ja mikä on sitten jo sitä kriittisempää. Ja kyllä se aika pitkälle nyt tämä sivistys- ja kulttuuripalvelujen tämmöinen yhteinen laskentamalli osoittaa, että sivistys- ja kulttuuripalvelulla on paljon enemmän sitä, niin kun katsotaan ne yhteen, niin ne on sitä vihreätä palveluja. Ja meidän rooli ehkä nyt sitten myös tähän lakisääteiseen perustehtäväänkin on esimerkiksi vanhuspalveluissa olla paljon enemmän sitä punaisempään palveluja.
Tässä on todella isosta murroksesta, vaikka meidän DV-järjestelmä on ihan hyvä, niin se tarkoittaa, että joka ikinen parametri tai sinne joudutaan tähän tietojärjestelmään ajamaan, että me pystytään tämmöistä yhteistä seurantaa pystytään tekemään, mutta se kehitystyö on käynnissä ja mä toivon, että me saadaan se ihan tämmöiseksi kuukausittaiseksi seurannan välineeksi, mutta meidän tietotekniikka- ja talousasiantuntijat tekevät todella hyvää työtä, mutta tämä ei ihan hetkessä ole valmis. No se, että Ojalehto kysyi sitä, että pystytäänkö me arvioimaan näistä lastensuojelun lapsista, asiakkuuksista, joita alle 17-vuotiaita on 3000 yli 700, että kotihoidon ja päivähoidon asiakkuuksista. Meillä sellaista seuranta- ja raportointimittaria ei tällä hetkellä ole käytössä ja tietenkin sitten toivottavasti tässä hyvinvoinnin tiedon integrointimallissa sellainen lupa voidaan myös sisäisesti pitää, koska se on niin kuin tiedätte, niin on näitä tietosuojakysymyksiä, joita me pyritään myös tässä meidän kuntakokeiluna niin saamaan vähän väljemmäksi. No sitten Huttu-Hiltusella oli tähän toimenpideohjelmaan ja on tosi, että Oulun kaupungin erikoissairaanhoidon menojen kasvu on ollut vuosi vuodelta noin 5,5%, viime vuoden puolelta ne laski 4,2%, ja tämän vuoden ennuste on noin 3,3%, mutta että onhan se kasvu kovempi kuin mikä on se hyvinvointipalvelu meidän oman toiminnan menojen kasvu, ja kyllä me on se tavoite asetettu sairaanhoitopiirin kanssa, että me pyritään yhteisesti hakemaan ne sopeuttamistoimenpiteet ja ne konkreettiset keinot, ja niitä on tehty ja tullaan tekemään jatkossakin. Me raportoidaan lääkärille pääsyä, siis kiireettömän vastaanotolle meidän nettisivuille, ja nyt tullaan ottamaan uutena viestinnällisenä, että me tullaan joka viikoittain raportoimaan kuntalaisille, tiedottamaan kuntalaisille, mikä on meidän akuutti vastaanoton keskimmäinen odotusaika ihan kaikissa, ihan jotta me pystytään sitä tiedonkulkua niin kuin kuntalaisille parantamaan. Ja toisaalta on myös pyritään nyt saamaan nettiin tämmöinen reaaliaikainenkin, että mitkä ne odotusajat ovat päivässä. Se niin kuin päivittää eri asemilla. Se kehitystyö on kesken. Akuutti vastaanoton Kontinkankaan osalta ne erityisesti nyt huhtikuun lopun ja toukokuun alun, niin se odotusajat ovat huomattavasti lyhentyneet. Me näen sen, että me seurataan viikoittain, että nyt ollaan oltu jo siellä, että ollaan päästy jo tuntiin ja puoleen toista, vaikka niitä asiakkuuksia on ollut yli 100. Mehän otetaan huonokuntoiset ja lapset sieltä jonon ohi. Tiedottamista todellakin pitää parantaa. Meillä esimerkiksi huomenna on johtoryhmässä, että miten me tätä akuutti vastaanottoa vielä paremmin kuntalaisille tiedotetaan. Nettisivuille on avattu meidän kaupungin nettisivuille keskeisimpiä kysymyksiä akuutti vastaanotosta ja myös niitä palautetta, jotka kuntalaiset siellä voivat antaa. Eli viestintää meidän on panostettava enemmän. Ja myös sitä neuvontaa ja ohjausta, mitä me tässä monipalvelupisteiden määrittelyssä suhteessa näihin muiden palveluihin, esimerkiksi Oulukympin rooli, että voisiko siellä tulevaisuudessa olla laaja-alaisempaa viestintää ja neuvontaa myös hyvinvointipalvelujen suhteen. Henkilöstö mukaanotto on tosi, että kun meillähän viime vuonna, kun tarkastuslautakunta arvioi sitä viime vuotta, niin meillä on ollut vain Kiimingin hyvinvointikeskus käynnissä. Ei ole ollut vielä muita, vaan Kontinkangas on käynnistynyt yleisölle 12. päivä tammikuuta tänä vuonna. Ja syksyllähän, kun syksyllä on otettu myös tämän Kontinkankaan henkilöstö mukaan suunnitteluun, toki meni aika myöhään ennen kuin jokainen yksittäinen työntekijä selvisi, että ketkä siirtyy sinne Kontinkankaalle. Mutta todella isosta
muuttorumpastahan siellä on ollut kyse, koska sieltä on siirtynyt sekä esimerkiksi Mäkelinin kadulta ja sitten 3 terveysasemalta henkilöstöä siihen. Ja kyllä tämmöinen sosiaali- ja terveyspalvelujen ihan toiminnallinen yhteensovittaminen, niin me ollaan liian aikaisessa vaiheessa vielä, että pystyttäisiin sitä arvioimaan, kun on 4 takana. Näihin säästöihin niin henkilökunnalle on akkunassa parhaillaankin, että minkälaisia hyviä esityksiä ja toimintamallimuutoksia henkilöstöltä voitaisiin saada, että pystytään sitä hyvinvointipalvelujen taloutta sopeuttamaan. Puheenjohtaja, tässä vastauksia. Kiitoksia Ylitalon Katajisto, ja olenko tarvetta muille? Joo, apulaiskaupunginjohtaja Rantala-Korhonen, olkaa hyvä. Joo, valtuutettu Hakkarainen kysyi tästä kirjastotilojen esteettömyydestä, niin hyvä, että se asia on noussut esiin tässä arviointikertomuksessa. Tilannehan on se, että rakennuslaki ja asetus määrittää sitä, että millä tavalla tilat täytyy joko rakentaa tai peruskorjaamisen yhteydessä toteuttaa niin, että ne on kaikille käyttäjäryhmille esteettömiä. Mutta tilat on rakennettu aina kulloisenkin ajankohdan lainsäädännön mukaan ja normit on kehittyneet, että nämä uusimmat normit on astunut voimaan 2005 ja meillä ei valitettavasti ei ole määrärahoja siihen, että me pystyttäisiin jatkuvalla toiminnalla päivittämään kaikki tilat vastaamaan aivan sitä kaikkeista uusinta normistoa, mutta pyritään tietenkin korjaamaan aina talousarvion korjausmäärärahojen puitteissa. Ja sitten kaupunginjohtaja. Joo, arvoisa puheenjohtaja, arvoisa valtuutettu. Mä yritän tätä loppuja, mitä tässä ainakin itsessään kirjoitettua. Tässä tuli Hanna Sarkkinen tästä joukkoliikenteestä kehittämissuunnitelmasta. Nythän siellä meillä on näitä logistiikkoja tekee työtä, että nimenomaan näitä on muutenkin kuin pelkkä tämä bussiliikenne, että niiden yhdistämistä nyt katsotaan, miltä osin se on mahdollista, ja siitä varmaan tänä vuonna saadaan syksyyn mennessä niin ensimmäiset niin kuin linjaukset, että uskon, että sieltä toimintamalliuudistuksiin tulee esityksiä, ja tämä pitkällä tähtäimellä on samaa mieltä, että nämä on pitkiä ratkaisuja, että pitäisi löytää. Nyt me ollaan ensimmäinen vuosi vasta menty, ja sen takia oli tarkoituskin, että nyt katsotaan sitten, että miten mennään eteenpäin. Elinkaarimallia kysyttiin, ja varmaan ihan yhtä paljon meitä kaikkia kiinnostaa se, että myös tämä, että millä tavalla tämä toteutustapa palvelee meitä sitten niin kuin tällä hetkellä, ja seurantaa ollaan tekemässä, ja tämä tehdään koko ajan, ja nyt sitten tavallaan, että mille tullaan, niin mä uskon, että Matti osaa sen varmaan sitten tuossa talousarvion yhteydessä kertoa, että milloin ruvetaan saamaan niin kuin konkreettisia vertailuaineistoja. Että se on ihan se on tärkeää. Minua ainakin kiinnostaa myös tämä. Sitten Oulun salon osalta voin todeta, että meillä on ollut tonttia tarjolla ja mennyt tontit kaupaksi. Se on niin kuin ihan pelkistettynä, että siellä ei kysyntää ei ole ollut kuitenkaan niille tonteille niin paljon kuin on ollut. Että kyllä tämä näkyy tässä, että se on se fakta vaan tässä kokonaisuudessa. Sitten kehityskeskustelun osalta totean, että varmaan siinä on peiliin katsominen aina, että miten se onnistuu, mutta kyllä se niin kuin tärkeintä on tietysti on osa sitä johtamista, että millä tavalla sitä osataan kehittää. En muuta siihen pysty sanomaan. Sitten oli Business Oulun osalta, niin ymmärsinkö kysymyksen oikein, mutta että kyllä nimenomaan Business Oulu tukee myös eri kokoisia yrityksiä ja nimenomaan pieniä yrityksiä. Ja meillähän tietysti on siellä ihan tämä perus niin sanottu vanha elinkeinoasiamies tukijärjestelmä, mutta sitten näitä niin sanottuja startup-yrityksiä, niin siellä on niitä rahoitusjärjestelmiä, joita pyritään sitten ohjaamaan myös niille. Että tämän tyyppistä siellä toiminta ainakin on. Valtuutettu Järvenpää, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, ihan parin kolme asiaa tuossa. Tarkastuslautakunta ehdottaa valtuustolle, että tämä menee toimenpiteitä varten kaupunginhallitukselle ja että kaupunginhallituksen tulee saada vastauksia näihin kysymyksiin lokakuun loppuun mennessä. Valtuuston puheenjohtaja tuossa nosti esille minusta käyttökelpoisen esityksen, että jo tämän kevään alkukesän kuluessa
tulisi vastauksia näihin kipeimpiin kysymyksiin. Ja heitän kysymyksen kaupunginhallituksen puheenjohtajalle, esittelijälle ja kaupunginhallitukselle, että voitaisiinko kaupunginhallituksen hyväksyessä ensi vuoden talousarvion suunnitteluohjeen siihen liittää esitys, jossa hallintokunnat vastaisivat keskeisimpiin tässä tarkastuskertomuksessa hallintokuntansa kohdalla oleviin arviointeihin ja korjausehdotuksiin, miltä osin ne mahdollisesti ovat mukana jo talousarvioehdotuksessa. Se varmistaisi mielestäni sen, että ne ovat taatusti keskushallinnon käytössä, kun viimeinen silaus tehdään talousarvioehdotuksesta. Virkamiesylijohto, kaupunginjohtaja tietäisi, miltä osin ne ovat mahdollisesti mukana, ja näin se mielestäni edesauttaisi tämän prosessin niin kuin täsmentymistä ja nopeutumista. Toiseksi, arvoisa valtuusto, ne jotka olitte paikalla tuossa seminaarissa, niin vanhaa perinnettä kunnioittain kiihdytti itteni siinä hieman seminaarin lopussa, ja nyt huomautan sieltä teille, jotka kritisoitte, että mitään ei oikeastaan ole tapahtunut, ja minä vetosin, että on omistajapoliittisen ohjelman mukaan edetään, niin kuinka kävikään. Nyt sieltä tarkastusvaltakunnan puheenjohtaja totesi, että keskeisessä palvelualueessa, varhaiskasvatuksessa, päivähoidossa on ylitetty ne asetetut tavoitteet, mitkä oli asetettu, ja lähestytään jo kolmannesta. Ja minä pidän sitä hyvänä saavutuksena, enkä sano ollenkaan, että on toimittu vastoin omistajapoliittisen ohjelman periaatteita. Huomataan, että kun aktiiviseksi ryhdytään, niin myös tämmöinen tuon tyyppinen yritystoiminta pystyy reagoimaan asioihin varsin nopeasti, ja tämä on vähän, sanoisiko, rauhallisempi lopetus kuin edellisessä puheenvuorossa. Kiitoksia valtuutettu ja valtuuston varapuheenjohtaja Järvenpää, ja päätetään tältä osin keskustelu. Anteeksi, nyt vastauspuheenvuorot kaupunginjohtaja. Avataan keskustelu. Joo, arvoisa puheenjohtaja, valtuutettu. Kyllä mä luulen, minusta on sinänsä ihan hyvä ehdotus, että otetaan nyt tähän, kun tehdään samalla, kun me teemme nyt näitä ensi vuoden talousarviosuunnitelmia, niin nämä on mukana osana tätä meidän näitä valmistelua, ja silloin tavallaan se vastaus, että nyt kun hallinto ja prosessit rupeaa tekemään sitä omaa suunnitelmaa, niin se on osa sitten tätä yhteistä työtä, että miten se kirjataan, en osaa sitä sanoa, minusta se on hyvä ehdotus.